Johtaja vaan kirjoittelee eikä nyt kysele kaiken näköistä. Ei kun nyt on ihan pakko kysyä. No mitä? No sitä vaan, että voiko öön päälle laittaa äänpilkut? Miksi? No sen takia, kun minä olen unohtanut, että minkälaiset ne öönpilkut on. No ihan samanlaisia kuin on äänpilkut. On vai? No tietysti. Miten niin tietysti? Meinaa vaan, että miten silloin ääni ja ö voi erottaa toisistaan, jos ne pilkut mukaan on samanlaiset? Sen erottaa pilkun alla olevasta kirjasimestä. No mutta eihän mulla ole vielä mitään pilkkuja. Eihän olemattomien pilkkuja alla voi olla mitään. No panepa sinne pilkun alle nyt sitten kirjain. Aha. No nyt minä panin P-kirjaimen. Jos minä nyt panen P:n päälle äänpilkut, niin tuleeko P:stä silloin mahdollisesti pää? Tai jos minä panen P:n päälle öönpilkut, niin tuleeko P:stä sitten mahdollisesti pö? Kysyn vaan.